No niin, tervetuloa uudet ja vanhat Hampaino ja iltapäivän uudet. Jatketaan sitten tässä meidän työskentelyä ja Johanna Laaja kertoo meille vähän lapsiystävällisen maakunnan pilotista tästä Lape-hankkeesta. Tervehdys kaikille. Kaikilla on semmoinen hyvä hiilarikooma tuossa lounaan jälkeen päällä. Mulla on tämmöinen ihan lyhyt tietoiskutyyppinen tai tämmöinen tilannepäivitys tästä meidän lapsiystävällisen maakuntapilotin vaiheesta ja tilanteesta tässä ennen kuin sit jatketaan tällaista yhteistyöskentelyä vielä loppuiltapäivä. Tämähän on vähän niin kuin tämmöinen uusi ja vanha asia, että on tässä pyörinyt teille, jotka olette paljon seurannut tätä toimintakulttuuriosiota, niin tästähän on paljon puhuttu, että mikä tämä tulee olemaan, tämä tällainen lapsiystävällisen maakunnan kehittämistyö tässä osana Lapea, mutta nyt tämä on ottanut ehkä tämmöisiä selkeitä askeleita, tämä meidän pilotti, ja eilen ollaan oikeastaan 6 mukana olevan maakunnan kanssa nyt lyöty lukkoon sellaisia suuria suuntaviivoja ja linjoja ja niin kuin sovittu niistä ja näin, että sinänsä tämä on ihan uunituoretta asiaa nyt, mitä tässä sitten kerron teille. On ollut kyllä tosi antoisa aamupäivä mun mielestä. Upeaa, että ollaan jotenkin avattu tätä toimintakulttuuriosiota ja tätä sanaa ja sitä, että mitä sillä todella tarkoitetaan. Ja musta tuntuu, että on tullut hirveästi syötteitä myös just tähän, että mitä tältä niin kuin lapsiystävällisen maakunnan kehittämiseltä oikeastaan odotetaan ja mitä kaikkia kysymyksiä siinä on niin kuin tarpeen ottaa huomioon ja kehittää. Mutta tosiaan tässä tavoitteena on, tai tämä päätavoite voisi ajatella, on varmastikin se, että me pystytään sitouttamaan tuota maakuntastrategiaa tähän lapsiystävällisyyteen. Se on tietysti hyvin ylätasoinen tavoite ja just se, mitä Maria-Kaisakin tuossa aamulla sanoi, että miten sitä sitten vyörytetään sinne kaikkiin asiakirjoihin ja toisaalta sinne niin kuin ruohonjuuritasolle, mistä Markku mainitsi ja muu, niin se on tietysti tosi iso kysymys ja sitä tässä lähdetään sitten palastelemaan. Ja täytyy sanoa, että tässä vaiheessa meillä nyt on varmaan enemmän kysymyksiä kuin vastauksia, että mitään sellaista valmista mallia tai suunnitelmaa ei ihan vielä ole, mutta toisaalta meillä on tietysti sitten se meidän lapsiystävällinen kuntamalli, joka on tässä taustalla, miksi UNICEF on oikeastaan tähän Lapeen niin kuin, tai tullut sitä kautta ehkä mukaan, että me ollaan pyöritetty vuodesta 2012 kehitetty sitä yhteistyössä Hämeenlinnan kanssa ja meillä on nyt mukana siinä 14 kuntaa ja sieltä ollaan tietysti saatu tosi paljon oppia ja meillä on semmoiset rakennuspalikat siihen liittyen, meillä on semmoiset prosessin 7 askelta ja muuta, niin näitä tullaan ihan varmasti hyödyntämään tässä tosi paljon tässä kehittämistyössä, että siinä mielessä tässä on mahdollisuus edetä sitten aika nopeastikin, koska meillä on hyvä pohja siellä. Mutta ei ole tarkoitus tehdä sellaista Heikin kuvaamaa Kiina-Suomi-mallia, että ikään kuin otetaan tämä malli ja niin kuin siirretään, vaihdetaan vain kuntasanan kohdalle maakunta ja ajatellaan, että se on sitten toimiva malli sinnekin, että ymmärretään totta kai se, että tämä maakunnan kehittämistyö täytyy olla sellaista tarvelähtöistä, sen täytyy olla syvällistä analyysiä siitä, että mitä siellä lähdetään tekemään ja sitten otetaan niitä hyödynnettäviä osia tuolta kuntamallin puolelta. Mutta me ollaan oltu tässä tosiaan alusta asti mukana silloin, kun Lapea alettiin suunnittelemaan, eli oltu mukana kirjoittamassa näitä projektisuunnitelmia ja silleen tässä koko ajan kuljettu mukana. Ja nyt sitten tämmöinen saatiin tavallaan laadittua yhteen tämmöinen niin kuin tapa lähteä tekemään tätä kehittämistyötä niin, että siinä on THL:n tukea ja sitten vähän kunnille semmoista omaa maksuosuutta niin pystyttiin silleen sitten saada tämmöinen pilotti tehtyä. Meillä eilen tosiaan oli näiden 6 maakunnan kanssa tapaaminen ja siellä lähdettiin just pohtimaan sitä, että no mikä se on. Me halutaan tehdä joku yhteinen visio siitä, että mitä se lapsiystävällinen maakunta meille tarkoittaa. Ja se on varmasti semmoinen yksi ensimmäinen, mitä nyt ensi elokuussa sitten niin kuin käydään niin kuin visioimaan ja mitä me lähdetään, mikä on se meidän haavekuva. Mutta totta kai meillä UNICEFilla ja niin kuin tässä Lapessakin, niin taustalla on tietysti nämä lapsen oikeudet, lapsen oikeuksien sopimus, joka velvoittaa kuntia, maakuntia. Ja siellä nämä etenkin nämä 4 yleisperiaatetta on ne semmoiset tärkeät tavoitteet. Mä tuossa aamulla olin eskarilaiseni kevätjuhlassa ja siinä samalla yritin vähän kuunnella Kai Alhasta videolähetyksellä. Se on kai sitä työn ja perheen yhteensovittamista.
niin tota, kuulin, että hän puhui tästä tota, niin, osallisuustajusta. Ja se oli mun mielestä hirveän hyvä. Ja se on varmasti just se, mitä UNICEF pystyy tuoda maakunnille. Et niin osallisuustajua kuin yhdenvertaisuustajua, kuin lapsen edun harkinnan tajua, lapsivaikutusten osaamistajua. Ja se on mun mielestä hyvin kuvaa se tajusana siinä just sitä, että me ei puhuta vaan siitä, että me osataan ne artiklat tai että me jotenkin niin kuin tiedetään ne sanat, vaan että siihen liittyy tosi paljon semmoista niin kuin oivaltamista, tajuamista. Niitä sellaisia hyviä käytäntöjä, mitä me ollaan vaikka kerätty nyt just kunnista, että mitä näiden osalta on tehty. Ja mikä on se semmoinen ajattelumuutos. Et se on varmasti se, mitä UNICEF tässä tuo. Maakunnilla on toki kykyä niin kuin tähän prosessikehittämiseen ja siihen niin kuin itsellä, että me ollaan ehkä sitten enemmän tuomassa tuota substanssia. No tässä on nyt nämä 6 maakuntaa, jotka on siis mukana. Yhteensähän tässä toimintakulttuuriosiossa on 11. Ja nyt 6 sitten lähtee niin UNICEFin kanssa kehittämään tätä lapsiystävällistä maakuntaa. Mutta tässä on nyt tosi tärkeää huomata se, että se ei tarkoita sitä, etteikö muutkin kehittäisi. Ja esimerkiksi Kanta-Hämeessä Keski-Suomessa tullaan tekemään kanssa tosi Keski-Suomessa on jo tehty, ollaan tosi pitkällä siinä, että mitä ollaan jo rakennettu lapsiystävällistä maakuntaa ja sitä lapsistrategiaa sinne. Ja tullaan tekemään yhteistyötä tietysti kaikkien kesken yhdessä ja Kati on siinä THL:ltä myös sitten koordinoivana tahona ja näin, että tässä ei ole nyt mikään semmoinen niin kuin, mikään eksklusiivisuus tai sellainen ei sinänsä ole, mutta että toki sitten näiden maakuntien kanssa niin kuin tehdään semmoista koulutusyhteistyötä ja semmoista valmennusta ja muuta, mitä sitten ei pystytä ihan kaikille tarjoamaan resurssisyistä. Niin näiden kanssa sitten etenemme. Onko täällä joita, jotka on muista kunnista kuin näistä mukana olevista? Itse asiassa aika paljonkin. Joo. Kyllä. Toki vielä mahtuu mukaankin, jos tässä nyt innostuu. Niin. No tässä on tämä LAPE-kuva, jossa on tämä sateenvarjo ihan vaan muistutuksena siitä, että kun me puhutaan tästä toimintakulttuurista, niin meillähän on tämä kaksitasoisuus siinä. Että me toisaalta puhutaan tästä omasta muutoskokonaisuudestaan ja tästä niin kuin maakunnan hallinnon tasosta, jota me kehitetään, mutta sitten meillä on toisaalta se sateenvarjo, se kaiken kattava lapsiystävällisyys, jota tässä kehitetään. Eli toisin sanoen se, että toivotaan, että tästä meidänkin pilotista tulee syötteitä vaikka siihen, että no millainen on se lapsiystävällinen perhekeskusmalli. Että tavallaan sieltä tulee sitten hyvin niin kuin antia kaikkiin muihinkin kokonaisuuksiin. Täällä on mun mielestä tänään just tosi hyvin jotenkin tätä sateenvarjoa niin kuin maalailtu. Ja kuvailtu tosi monessa puheenvuorossa. Et eilen Pohjois-Pohjanmaan edustaja just sanoi mun mielestä myös tosi hyvin, että hän kokee just tämän pilotin, nyt tämän lapsiystävällisen maakuntapilotin tosi merkittävänä sen takia, että tässä tulee niin paljon semmoisia yksittäisiä ja on niin paljon niitä hyviä toimintamalleja, joita on jo kehitetty ja semmoisia yksittäisiä, mutta sitten kaivataan se joku semmoinen niin kuin sateenvarjo, johon ne voi tarttua, niin, että luodaan niin kuin se luodaan se mahdollinen tarttumapinta, luodaan ne mandaatit, luodaan ne strategiset pisteet sinne, että et pystytään sitten näitä muita ottaa sinne mukaan. No sitten tätä käytännön etenemistä. Eli me ollaan mukana siis tuottamassa maakunnille näitä työkaluja tähän. Meillä on aikataulu tosi tiukka, että on varmasti tässä se suurin haaste, eli meillä on aikaa siis 10 kuukautta, missä ajassa sitten pyritään tämä kehittämistyö saada käyntiin. Mutta tässä ehkä just se, että meillä on kuitenkin olemassa taustalla se kuntamalli, niin se auttaa meitä tietysti tuossa tuon tiukan aikataulun kanssa, mutta se vaatii varmasti sellaista tiettyä rohkeutta myös sit valita ne painopisteet ja keskittyä niihin. Täytyy olla sillä tosi tarkkana, että saadaan pysyviä muutoksia aikaa, vaikka on lyhyt aika, että päästään niinku oikeasti sinne rakenteisiin ja niinku pystytään tehdä pitkäaikaisia muutoksia ja suuntaavia
suuntaavia linjauksia. Ja tarkoitus olisi, niin kuin Maria-Kaisa tuossa aamulla sanoi, niin tehdä jo heti siihen syksyn alkuun sit joku tälle väliaikaishallinnolle myös jonkinlainen ohjeistus, jonkinlainen niin kuin suuntaviivoja antava paperi siitä, että mikä on, millainen on lapsiystävällinen maakunta, vaikkakin sitä sitten lähdetään rakentamaan enemmän rauhassa sitten niin kuin tämän 10 kuukauden aikana. Mutta tämmöinen joku on sitten ensimmäinen askel tässä. No sitten tässä vähän tarkemmin kuvailtu sitä, että mitä tämä tulee pitämään sisällään, tämä meidän pilotti. Eli tämä on aika suoraan sieltä projektisuunnitelmasta, johon teistä osa on ehkä tutustunut. Niin aloitetaan sillä, että me tehdään tapaamisia maakuntien kanssa, pohditaan just ne tarpeet ja sitten pidetään tämmöinen alkukoulutus, missä käydään läpi nämä perusasiat ja myöskin sit yhdistetään näitä lapsivaikutusten arviointikoulutuksia varmasti tähän kokonaisuuteen. Sitten pyritään laatimaan tämmöinen ohjeistus, että mitä se oikeasti tarkoittaa se lapsen oikeusperustainen toimintakulttuuri, etenkin just tämän maakuntahallinnon näkökulmasta ja siihen tällaista tukimateriaalia, siihen jalkauttamiseen ja siihen, että mitä se ehkä tarkoittaa vaikka eri toimialojen osalta. Tarkoitus tehdä myös vähän ehkä erilaisia kokeiluja maakunnissa, koska siellä tulee joka tapauksessa olemaan jotain, mitä vaikka Uusimaa nyt haluaa viedä eteenpäin, niin sitten dokumentoidaan niitä kokeiluja ja tehdään niistä ehkä semmoisia hyviä käytäntöjä, joita voi sitten skaalata, mallintaa myöhemmin käytettäväksi. Ja sitten me ollaan just nyt kehitetty tuon kuntamallin osalta tämmöistä seuranta- ja arviointimallia yhdessä yhden konsulttifirman kanssa ja sitä sitten hyödynnetään ja pyritään rakentamaan tähän nyt sitten myös sitä, niitä indikaattoreita tai mitä ne tuleekin olemaan, sit millä voi ehkä seurata sitä kehittämistä. Mutta tämmöiset. Tästä kokeilukulttuurista on tänään ollut myös paljon puhetta, mutta tässä nyt vaan ihan tämmöisiä muutamia heittoja, että mitä tässä on ehkä noussut, että voisi olla esimerkiksi näitä maakunnallisia lapsiasiahenkilöitä. Se voisi olla tuon osallisuuden kannalta esimerkiksi tosi hyvä, että olisi joku kotipesä jollain lailla tälle nuorten osallisuudelle, koska kunnissahan se on ollut usein nuorisotoimi, missä sitä on pyöritetty, mutta nyt sitten maakunnissa, niin se voisi olla esimerkiksi joku tämmöinen, että saataisiin semmoista kokonaiskoordinaatiota esimerkiksi näiden kautta tai näin. On ollut puhetta tällaisen lapsen edun määrittämisen työkalusta, koska se on ehkä yksi sellainen, mistä aina puhutaan, että totta kai meillä on lapsivaikutusten arviointi, mutta myös sellainen lapsen edun esiin saamisen työkalu voisi olla tosi tarpeellinen. Mutta tällaisia kokeiluja varmasti tulee osana tässä. No viimeisenä vielä tämmöinen vähän, että mitä tästä voisi jäädä käteen. Tämä ei ole millään lailla tyhjentävä, kattava lista, mutta jotain esimerkkejä. Et no toki noi äskeisen kaavion niin kuin tuotokset jäävät käteen, mutta sehän ei ole meille mitenkään oleellista, että meillä jää käteen joku vihkonen, missä on ne ohjeistukset. Et se on tietysti tärkeintä, että me saadaan ne syötettyä sinne rakenteisiin, ja se on se suurin haaste tässä varmasti, että löydetään sitten ne oikeat toimijat ja oikeat tavat, jolla ne jää ja pääsee elämään nämä meidän ohjeistukset ja nämä ajatukset. Mutta hyviä esimerkkejä mun mielestä semmoisesta ajattelumuutoksesta meillä on just sieltä kuntamallin puolelta, että mulla jäi itsellä mieleen vaikka siitä ensimmäisestä meidän oppimispäivästä, kuoli Lahdesta, joka on ollut pitkään jo meidän lapsiystävällinen kunta, niin kuin yleiskaava-arkkitehti sanoo, että hän kokee kyllä tämän oman työnsä, että on niin kuin hyvinvoinnin edistämistyötä. Niin just sitä sellaista, just sitä sateenvarjoa, sitä sellaista isoa kuvaa, sitä suurta merkitystä tavallaan, mikä sillä työllä on, ja että se on just sitä lasten oikeuksien, lasten hyvinvoinnin edistämistä, niin sen yhteisesti jaetun lapsikäsityksen, lapsen hyvinvoinnin asettamista keskiöön. Sitä tässä varmasti pyritään sitten saamaan. Tässä on ollut vähän just
kysymyksiä, että no mitä siitä sit jää, että tuleeko tästä joku sellainen niin kuin lapsiystävällisten maakuntien niin kuin tunnustus, niin kuin meillä on kunnille tämä tunnustus, mutta ainakaan tässä vaiheessa nyt ei ole mahdollista sellaiseen sitoutua, että siinä olisi tämmöinen jatko, mutta että sekään ei ole poissuljettua, että tässä nyt lähdetään katsomaan, että mikä on tarkoituksenmukaista. Mutta ainakin mahdollisesti jonkinlainen verkostohan siitä voi jäädä toivottavasti, kun tässä yhteistyötä tehdään, joka sitten jatkossakin kehittää ja sparraa toisiaan. Mutta tässä siis syyskuussa sitten lähtee liikkeelle tämä työ. Ja ensin tavataan kaikkien kuntien kanssa ja sitten pidetään näitä koulutuksia ja näin tämä tässä etenee. Pidämme teidät kuulolla varmasti sitten, että mitä tässä tapahtuu. Olisiko teillä kysymyksiä tai evästyksiä tähän tai kommentteja? Mulla on se kinkkinen kysymys. Oh-oh. Eli tämähän on nyt tämmöistä siirtymäkautta, niin kuin tuossa oli puhetta, ja valmistautumista johonkin uuteen ja kouluttautumista ja niin edelleen, niin miten sä ajattelet, että tämä niin kuin, tuossa puhuttiin aikaisemmin tämmöinen tilaa ja osaaminen, sopimusosaaminen, yritystoiminnan ylösajaminen, markkinoiden kehittäminen, siis tällaiset kysymykset niin, että tämä lapsi ystävällinen niin kuin taju, niin kuin minusta tämä on hyvä tämä taju, joka täällä kummittelee, niin että se taju niin kuin olisi niillä tahoilla, jotka nyt tulee vaikuttamaan niissä rakenteissa. Ja muun muassa siis just tässä uuden tyyppisissä maakuntien toimintatavassa, joka on aika iso muutos, mikäli se toteutuu sellaisena kuin mitä suunnitellaan, että siellä ei voi olla ottamatta huomioon. Miten sä? Toi kysymys ei muuttunut lounaan aikana yhtään helpommaksi, se on edelleen kinkkinen, kyllä siis mun mielestä se lähtee sieltä, tai mä ajattelen, että lähdetään kehittämään sitä maakunnan strategiaa, ja niin kun, että se on niin vahvasti jotenkin siellä, että sit se ohjaa sitä kaikkea. Et on se sitten kuinka markkinaperustaista tai muuta, niin et se on vaan niinku siellä niin vahvana ohjaavana, että se ohjaa niinku myös näitä toimijoita. Tätä lähdetään nyt selvittämään, et miten sitä tehdään, mutta haastava kysymys se on. Ja hyviä ajatuksiahan tässä jo tuli. Mutta se yhteinen käsitys, miten se saadaan luotua niin vahvaksi, sitähän se on. Se on sitä samaa sateenvarjoa, eikö niin? Ja just sen yhteistyön rakentamista, yhteistä luomista, se on sen ajattelun muuttamista just. Ja sitten kun se on siellä, toivottavasti siellä maakunnassa niin vahva, että siihen ei tavallaan, että siihen kaikki mukaan tulevat sitten vaan niin kuin joutuu sopeutumaan. Kai se jotenkin näin menee. Se lapsi on siellä keskiössä, se asiakas. Voisiko ajatella, että siellä on niin kuin... Voisiko siellä ajatella, että tuossa mainitsit nämä kokeilut, että siellä on niinku sellaisia kokeiluja, joissa tätä niinku siirtymää niinku myöskin tässä tilaamismielessä niinku kouluttaudutaan ja kokeillaan, että sekin on niinku mukana tässä, koska se, niinku se strategia antaa ne puitteet, mutta sitten se osaaminen, niin se on aika nyrkit savessa juttu, että miten se ihan niinku käytännössä tehdään se niinku lapsiystävällisyyden kirjoittaminen niihin tilauksiin. Kyllä. Niinku tämän tyyppistä. Erinomainen ehdotus yhdeksi tämmöiseksi kokeiluksi. Niin se kuitenkin mainitsit, että teillä on suunniteltu tämmöinen ohjeistus suuntaviivoista tällä väliaikaiselle hallinnolle. Voisitko avata vähän sitä, että minkälainen siitä tulee?
Tämä on myöskin tällainen eilen syntynyt idea Markun ja Maria-Kaisan ja Katin ja näin, että tässä on... Avaa se sinä! Niin, aivan. Markku varmaan aika paljon niitä, mitä Markku ja Maria-Kaisa tänään on jo niin kuin, myös meille hahmotellut. Niin, me oikeastaan avattiin sitä ja siihen viimeiseen kalvoon oli niin kuin vähän kuvailtukin sitä, mitä se voisi olla. Että puhuttiin siitä niin kuin toiveesta, että agentit niin kuin loppaisivat omalla alueella, niin varmaan siis sellainen, mikä sitten jaettaisiin kaikille semmoisessa tukityökaluksi. Että se voisi olla sitten sellainen. En mä nyt ihan tarkasti osaa sitä sisältöä vielä sanoa, mutta että niitä keskeisiä viestejä, joita tässä nyt on tullut, niin kyllä semmoinen ajatus on semmoinen sitten veistellä. Kyllä. Hyvä. Päästetäänkö me Johanna? Annetaan pieni aplodit. Kiitos.